Moikka, mitä kuuluu tänään? Hyvä kuuluu, aurinkoinen päivä ja mukava meininki. On tosiaan tosi aurinkoinen päivä ja nyt kevät vähän kolkuttelee ja kesäkin. Millä fiiliksi sä otat kesää? No tosi hyvin, että mä oon niin kesäihminen kuin ollaan voi, että talvella aina vähän väsyttää jo niin paljon energiaa, mutta eli todella odotan, toivotaan vaan, että tulisi aurinkoisempi kesä kuin viime kesä, että viime kesä oli aika silleen huono noin säiden puolesta. Se meni vähän silleen, että odottelet, että kesä alkaisi, se ei niin kuin ikinä oikein alkanut. Nimenomaan. Mutta sullahan tulee tosiaan levykin, tulee tuossa kesäkuussa, jos katsoin oikein tänään. Ei itse asiassa ole tulossa vielä. Ei. Olisiko jotain vanhaa infomia, se oli syksyllä vastaan, eli nyt kevääksi puhutaan uutta sinkkua ja videoa tulee vielä tuossa ennen kesää. Ja syyskuussa pitäisi tulla albumista. Okei, millas levy sieltä on tulossa? No toi mun viimeisen Kiitorauta-albumi sai parhaan vastaanoton ja mä olin tosi tyytyväinen siihen, tai parhaan mitä mä oon saanut mun levyistä, niin aika samoin linjoilla ajattelin jatkaa, että sellaista oman näköistäni musaa edelleen. Mimmonen on ollut levyntekoprosessi? No tällä hetkellä mä oon niinku tuottajien kanssa keräillyt noita taustoja ja kirjoitellut biisejä, että kesällä olisi tarkoitus mennä studioon ja sitten laittaa hommat purkkiin. Eli meneekö kesässä tavallaan sitten siinä studiossa? No kesä menee keikkaillessa studiossa aika pitkälti, että ei kyllä ei ehdi pitää kesälomia, että ne pidetään sitten taas joskus ensi talvena. No mites muuten kesä, ja varsinkin jos sä oot tosi kesäihminen, niin mitä sulla on suunnitelmissa kesällä ja onko jotain ekstra makeita juttuja, mitä on luvassa? No itse mä nautin kesäkeikkailusta tosi paljon, että silloin on kivempi tuolla reissaa. Talvella se käy vähän työstä väliin, kun joutuu ajaa niin pitkiä matkaa, mutta kesällä on kivaa. Ja joka kaupungissa kylässä on jotkut markkinat ja tibolit ja muuta. Ja sitten toki perussetti, jos vaan ehtii keikkojen välissä, niin käydään vähän muun muassa moikkaamassa mökillä mökkisettiin. Ja sitten ehkä, jos ehtisi tehdä pienen ulkomaan matka, niin se olisi tosi jees. Miten sulla sä oot ollut nyt diilissä mukana? Tosiaan, millainen kokemus se on ollut? No se oli hauska kokemus, tosi rankka, että sitä kuvattiin tosiaan tosi intensiivisesti 5 päivää viikossa ja sitten oli vielä viikonloput keikoilla, että oli koko ajan 7 päivää työviikkoa. Ja aina kun kamerat meni kiinni, tehtäviä suorittamista jatkettiin vielä silloinkin. Ja niin kuin, että se on tosi rankkaa, mutta siellä oppi paljon, siellä oli vanhempia tyyppejäkin, että pystyi katsoa hyvin vähän oppeja. Ja niin kuin, että on tosi tyytyväinen, että lähdin mukaan ja saanut tosi hyvää palautetta myös. Se oli niin palkitsevaa kuitenkin. Kyllä, ehdottomasti. Mut kiitos paljon. Olisiko sulla mitään viimeisiä sanoja tai terveisiä, ketä haluaisit lähettää faneille? Tai? No ei mitään. Sanotaan vaan, että kesä tulee kohta, että ollaan melkein siellä. Toivoa. Kyllä. Kiitos paljon.